Moi, mun nimi on Riikka Nieminen ja mä olen Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja. Mä olen nyt parhaillaan Tikkurilla markkinoilla täällä. Tulin kuvaan vähän videoa Invalidiliiton vaalitavoitteista. Olen itse jäsen ja tässä nyt rollaattorin kanssa liikenteessä. Ja nyt olisi tällainen, että apuvälineet on, siis ne on todella tärkeät. Ilman näitä ei pääsisi. Mulla on tässäkin nyt tosiaan niin kuin rollaattori, mutta sen lisäksi vielä kävelykeppi. Ja tämä on tärkeä juttu. Mun mielestä näitä apuvälineitä tulisi sitten nimenomaan tavallaan myöntää. Mä oon hakenut itse siis niin kuin yksilöllisenä apuvälineenä sellaista rollaattoria, missä olisi käsille jousitus. Se olisi tullut maksaa 60 euroa enemmän kuin tämä, minkä mä nyt sitten sain. Sitä ei mulle myönnetty sen tähden, kun mulla on sähköpyörätuoli ja mä voin liikkua sillä. Ja se ei ollut mun mielestä hyvä perustelu. Ja mun mielestä on myöskin huono perustelu antaa ihmisille sellaisia apuvälineitä, mitä ne ei tavallaan halua. Että pitäisi panostaa sen verran, että ne olisi sellaisia, mitä ne ihmiset haluaa. Että sitten niitä tulisi käytettyä. Kerta siihen sitoutuminen. Mä oon itse alkanut käyttää rollaattoria alle 30-vuotiaana. Ja se ei ole ihan helppoa. Niin ihan, siis en usko, että se olisi kenellekään välttämättä helppoa. Niin se, että ihmisiä sitoutetaan käyttämään rollaattoria, tarkoittaisi siis sitä, että heiltä löytyy enemmän rohkeutta ottaa se joka tilanteessa mukaan, jotta löytyy enemmän niitä mahdollisuuksia myös olla ja elää ihan oikeasti omaa elämäänsä.